Noniin. Nyt sinne. Väärä suunta. No voi helvetti. Sinne meni. Game over. No mulla tää on vielä harjoitusta. Kokeile sinä, katsotaan miten äijä käy. Hei, katos. Eiks toi ole Lasse Mortenson? Lasse Mortenson. Ai, sävellystyö Myrskyläinen Maijaan. No, että paljonko maksaa? No hetkinen, minä katson. Juu, ei se kallis ole ja minulla on tässä jo hahmotelma valmiina. Juu, tulkaa tänne vaan. Tervetuloa Helsinkiin.